video. On. No hyvä. Stipotit vaahtokarkkeja linnuille. No. Ne vois... Mä nostan ne. Ei mun olisi ehkä pitänyt sanoa sit noin. Ei mitään. Just kuvasin, niin oi vaahtokarkat. Ei se mitään. Hyvä, että sanoit, missä on ostettu. Mä olisin oikeastaan halunnut kysyä, että miltä maistuu. Hyvä, on ihan. On hyvä. Hyvä tämmönen niinku kotitekoinen donitsi. Vähän semmonen. Ai niin, kun nyt ei oo vappu, mutta on pääsiäinen. Oota, mä otan tälleen sen. No niin. No nyt se näyttäisi sit vähän niinku siltä. Joo, hyvä. Mä en kastunut ollenkaan, mitä? Onpa aurinkoista. Onni kaivaa ovatti! Tue paikkieltä heti! Mun nenä alkoi. Meni akku loppuun ihan juuri. Oi miten syvyöjä kun ne tulleet menee. Oi että. Oi voi, onhan toi varmaan aika raskas. Tuo koko ajan tulee naamaa tästä kuulosta. Toi jo nyt ne lähti rapuvaan. Jää välillä. Tosiaan jees. Nopea ja mukava hotelli on. Siin tulee heti mieleen se, että on tosiaan vähän ässäkin. Ai. Nopea ja mukava asua. Mulla on välillä ässä. Se on aterilointi. Joo, välillä. Tää on niinku tälleen. Tai siihen, niin. Ja toi siihen niin ympäristöön vain silleen, että saa niin vittu. Niin. On yhtä vahvasti myös itse siinä. Oneellista itselleen. Ja kellohan on yli 6, niin mehän voidaan nyt vaikka erää vaikka tähän. Viikonloput ja isoimmat niin. Tähdet. Kasan soittaa 80-luvun parhaat biisit. Mutta toivottavasti sun on. Ei katso, jos katsotte vähän sen ylemmäs, niin te näette, kun se kuu valmenee tota niinku merta pitkin tolleen. Nousappa tohon
pölpyllä niistä. Nyt se tärisee varmaan ihan sikana. Oi, toi on ihana. Toi juttu. Kuu uinti. Voisi ottaa juttu. Nyt kun on kesä, niin mä kyllä menen ehdottomasti kuu uintille. Niin, yöllä. Nyt pitää olla ehkä heinäkuu, koska sitten niin, kesäkuun heijät. Mitäs me kuuhullut? Niin. Nyt nukkumaan. Lähden. No. Mä menen tuonne takapenkään. Niin. Nyt mä kannan sut. Herättäkää mut keväällä, kesällä. Vielä ehtii talviunille. Siis voisiko oikeesti niinku mennä sillä talviunille? Niin. Jep, sori.